Täällä pitää olla takaisin. Niin kuvaillaan vähän täällä. Ei, nyt se on mun suosikki. 10 yli. Siinä aikaa 5 minuuttia pitää olla kuvattava materiaalia. Ei, ja siinä välissä voit pitää pikkutauon. Mä en saa sitä mitenkään pois. Tässä on synttärisankari. Täällä hänen ystävänsä. Tässä on tieto. Oma kuva. Tässä on kuvaaja. Tässä on luokkamme. Tasaista kuvausta, älä oikeesti kuvaa. Siellä on Toni ja Iina. Missä tässä on zoomi? Mikä me ollaan? Joo. Sä oot zoomissa. Teku ilme. Tässä kamera pois edestä. Noin. Iina. Se iso veli. Mitä kuuluu? Häh? Tästä tulee vähän tylsä video. Se ei haittaa. Tällaisia taiteellisia kuvakuvia. Se on salakuvaaja. Kauan tää on mennyt? Vasta 2 minuuttia. Kerro tarina. Onko se nyt oikeesti joku tosi hieno ja suunniteltu juttu? No varmaan kaikki oikeesti. No on tää meidänkin ihan hyvä, hei. Paljon Emiliaa sielläkin. No laulakaa vähän. Joo, ei. Ei niin ihan. Marika, hei. Sulla on nyt pakko laulaa mulle. Ei tänään. Ehkä huo. Tylsää. Ei kai haittaa, että tää on vähän tylsä. Ei. Se on tämmöinen tekninen harjoitus. Sittenhän te voitte myöhemmin miettiä, että se sisältöitys sen tekee vauhdikkaammin. Okay. Samat toimenpiteet pitää tehdä tylsälle materiaalille ja vauhdikkaalle materiaalille. Okei. Okay. Mennään kuvaamaan kauniita tuolla käytäviä. Mennään. Tässä on ikkuna. Kaunis maisemi. Betoniseinää ja Kerrostaloja. Taiteellista. Toni, kerro tarina. En mä nyt tällä kertaa. Mut kerro sää. En kerro sää. Nallepu. Nasu. En mä oo Nasu. Kerro Iina meille tarina. Kerro sää vei. Vittu kun tää ei Olipa kerran Erno ja siellä on Erno. Ja Ernolla oli semmonen hymykuoppa. Siinä hymykuopassa oli satiaisia. Joskus. Ja satiaista oli Erno niinku lemmikki ja se tykkäsi ihan vitusti. Ja se välillä kävi persettä. Ja sit Erno harrasti ihan pahata. Mutta ei se haittaa, se on se kivaa siitä. Kiva kuulla. Mä kuvaan sun silmää. Tanssitaiteelle. Nyt mä kuvaan sun nenää. Tähän sumea.
Ja suuta. Vaan. M. Irk.